Ja, gut. Thank you.
päätti kenkä just hajota. Kiva. Ei ole liimaa mukana. Missä se nuoriso? Maksuassemblyssä. Helsingissä. Pelitapahtuma. Ah, okei. Joo. Joona on jatkarin parilla. Tänään olisin soittanut, lähteekö Sapuskalle, mutta ei tuo vastannut. Siellä on varmaan kädet täynnä. Ei, siellä on kaikkea muuta tekemistä siellä. Hyvää päivää. Päällä. No sinne se meni. Tein minne se katos.
hyvä, ettei ole liian kuumaa. Mm-hmm.